Terve! Minä olen Moilisen Juhani Viljami keittiöltä. Mulla on tässä nyt työn alla tämmönen simppeli yhden seinän keittiö, joka on tulossa erään yrityksen kahvihuoneen keittiöksi. Tämä keittiö sisältää aika pitkälti vakiokomponentteja, vakiokaappeja, mitä meiltä löytyy hyllystä. Tämmöinen projekti täällä tuotannon puolella lähtee siitä, että tutustutaan työkuviin. Katsotaan, että mitä komponentteja siihen joudutaan tekemään erikseen ja mitä meiltä löytyy hyllystä. Yleensä jos on paljon erikoismittaisia, niin silloin osia joudutaan tekemään tietenkin enemmän CNC-koneella. Tähän keittiöön on ajettu CNC-koneen kautta laatikon pohjat, jääkaapin yläkomeron osat ja sitten allaskaapin pohjalevy. Muuten kaikki löytyy hyllytavara. Lisäksi taustalevyjä ei ollut ihan kaikkia tuossa varastossa, niin niitä sitten piti vähän sahailla. Mutta homma etenee tuosta. Tehdään nämä puuttuvat komponentit valmiiksi. Ajetaan CNC-koneella, reunanauhoitetaan ja tarvittaessa sitten tapinlyöntikoneella tapitetaan. Taustalevyt sitten puolestaan leikataan tuossa levypöytäsirkkelissä.